Olen Karoliina Olkkonen ja olen ollut avotyössä. Mä sain työosuusrahaa 12 euroa päivä. Mä tein yhtä fyysistä työtä kuin ne muutkin. Ja muut sai siitä palkkaa ja mä saan vaan työosuusrahaa. Ihmisiä on tärkeää saada itse tienata, koska jos hän on avotyössä, niin hänellä ei ole irtisanomissuojaa. Hän ei kerrytä eläkettä, ei vuosilomaa, ei mitään perusoikeuksia, mitä muilla palkkatyössä tai työsuhteessa olevilla ihmisillä on.